kerrallaan käynnistyi liigakausi kansainväliseen tyyliin. Ja paikalla nähtiin myöskin uusi Jokereiden maskotti. Ja Seppo Mäkelä sai kukkia 700 SM-liigaottelunsa merkeissä. Hartwall Areenan historian ensimmäisen SM-liigamaalin ampui näin komeasti Jokerien puolustaja Pasi Sormunen. 1-0 siis Jokereille. Yleisöä komeat 11 043. Tässä sitten Ilveksen tasoitusmaali, sen lyö sisään Peter Larsson. Ensimmäisen erän jälkeen tilanne 1-1. Ja sitten rakennellaan Riku Niemelän uran ensimmäistä SM-liigamaalia. Ilves menee näin 2-1 johtoon. Ja tässä sitten Juha Järvenpää siirtää vierailijat jo 3-1 johtoon. Tämä oli tilanne myös kahden erän jälkeen. Jokerit tulee vielä. Viime kaudella Ilveksessä pelannut Mika Arva ja siitä Janetskin hienosta syötöstä 3-2. Missä jäi? TPS:n maalissa Kimmo Leklin saa töitä heti alusta alkaen. Avauserän neljännellä peliminuutilla työt vaan lisääntyvät, kun Aleksei Kudasov istuu 2 minuuttista ja Ilves pääsee pyörittämään ylivoimapeliään. Ilveksen ylivoimaviisikolla on nimeä, näköä ja kokoakin sopivasti, ainakin harjoituspeleissä kuviot ovat toimineet. Helminen pelaa kiekon Haapakoskelle, joka tykittää. Sami Alperi osuu kiekkoon matkalla ja Ilves johtaa 1-0. Erän loppupuolella Ilves pelaa alivoimalla. Kapteeni Hannu Mattilan maltti pettää tästä laitataklauksesta. TPS saa mahdollisuuden pelata yli 1,5 minuuttia 5-3 vastaan. Myöskään TPS:ltä ei osaamista puutu, vaikka viime kauden hopeajoukkue onkin menettänyt jonkin verran tulivoimaansa. Krastins ampuu ja kun maalilla on Petteri Rahola, tauolle mennään 1-1 tasalukemissa. Toinen erä on alusta alkaen kotijoukkueen hallinnassa. Varsinkin Raimo Helmisen johtama ykkösviisikko pyörittää TPS:n alakertaa ajoittain täysin pyörryksiin. Lekliinin maali pysyy koskemattomana aivan erän loppuhetkille saakka. Ilves saa mahdollisuuden Sundbladin istuessa jäähyllä. Helmisen johtama viisikko on jäällä ja myllytyksen jälkeen kapellimestari itse vie Ilveksen 2-1 johtoon. Jatkoa seuraa, kun TPS:n pakkien avaussyötöt ontuvat. Ilveksen Hannu Mattila täräyttää Hautamaa ja Larssonin esityöstä lukemiksi 3-1 toisen erän viimeisellä minuutilla. Joni Lehto, putket vain kolisivat, eikö meinaat missään vaiheessa usko mennä? No ei, tällaista välillä pääsee hyvin lataamaan, niin ei me sisälle, mutta kyllä katsotaan, kun Perhonen voi mennä tässä. Näköjään Antti ainakin veti semmoisen pienemmästä kulmasta meni, että ei se siitä ole. Kolmannessa erässä on jo vähän pelailun makua, kun Alan Meseös tekee Ilvekselle jo 4-1. TPS:n lohduksi Toivo Suursoo pääsee kaventamaan loppulukemat 4-2. Se lohduttaa, ketä lohduttaa. Ottanut kiekko Espoo oli matkustanut Tampereelle ja aloittikin todella näyttävästi. Kultakypärä Nils Ekman vei espoolaiset 1-0 johtoon. Ja erä meni espoolaisille numeroin 2-0. Toisen erän alussa upean yhdistelmän jälkeen Juha Järvenpää kaventaa ylivoimalla 2-1 ja sitten vääntää jo kentän hahmo Alan Meseös Ilvekseen 3-2 johtoon tällä vanhanaikaisella osumalla. Juha Hautamaa maalintekijänä ja numerot Ilvekselle 4-3. Ja sitten viimeistelee Sami Wahlstedt, ensin Hannu Mattila 6-3 ja sitten Sami Wahlstedt illan toisen maalinsa, loppunumerot Ilvekselle 7-3. 2. Ja lahjakkaan maalivahdin taistelu. Ilves rumpa jyrää erän alussa, mutta 18-vuotias Mika Noronen Tapparan maalilla kestää upeasti. Toisessa päässä heiluu salaman nopeine käsineen Vesa Toskala. Vaikka Ilves rakentaakin ensi erän parhaat kuviot, ainoan maalin väsää Tappara. Toni Lydmanin rebound valuu ärsyttävän hitaasti yli maalilinjan. Toinenkin erä alkaa Tapparan merkeissä. Heti kärkeen Valeri Krykov petaa avopaikan Timo Jutilalle, mutta Hakametsän veli Ponteva onnistuukin sutimaan kiekon Vesa Toskalan varusteisiin. Vain hetkeä myöhemmin kirvesrinnat alkavat onnistua. Lasse Pirjetä tekee 2-0 ja tässä syntyy saman miehen lavasta jo 3-0. Ilvekseltä ei toisessa erässä onnistu oikein mikään. Raimo Helminen veivaa ja veivaa, mutta Mika Noronen hoitaa homman kotiin. Edes Ilveksen pelottava ylivoima ei ota sujuakseen. Joni Lehdon magnum jyrisee seinille. Ilves-puolustus alkaa menettää totaalisesti otettaan. Ryan Duffy siirtää Tapparan jo ratkaisevan tuntuisesti 4-0 johtoon. Ilves-pakit alkavat turhautua. Lumimmin sikailee täydellisesti hermonsa menettävä Pasi Saarinen. Kolmas erä on lähinnä kosmeettista.
Vesa Viitakoski tekee paikan Peter Larssonille ja aneminen Ilves saa hieman laastaria haavoilleen. Raimo Helminenkin kolistelee vielä tolppaa, mutta ontuvan eläimen sätkimisen päättää tässä 5-1 maalillaan Alexander Kerks. Molemmat maalaavat aivan ottelun lopussa vielä kerran. Lasse Piritelle tänään hattutemppu ja Tapparalle pisteet luvuin 6-2. HIFK:n ja Ilveksen ottelussa kotijoukkue painosti alkuminuutit, mutta Ilves meni 1-0 johtoon Juha Järvenpään maalilla. Toisen erän HIFK tuli kovaa, Juhan Davidson tasoittaa ottelun Marko Tuomaisen syötöstä. Tämän jälkeen alkoi varsinainen maalitehtailu. Ilveksen Tomi Hirvonen vie joukkueen 2-1 johtoon. 2 minuuttia myöhemmin Marko Tuomainen tasoittaa lukemiksi 2-2. Ilves pystyy kuitenkin luomaan pahoja tilanteita. Tässä Alan Messers laukoo Ilveksen 3-2 johtoon. Vain 23 sekuntia edellisestä niin Ilves lisää johtoaan. Vaikka maali menee pois paikaltaan, merkitään maalin tekijäksi toistamiseen Juha Järvenpää. Tilanne jo 4-2 Ilvekselle. Kolmannen erän alku on jälleen kotijoukkueen hallintaan. Marko Tuomainen pääsee yksin läpi ja kaventaa tilanteeksi 3-4. Ilves ja HPK lähtivät illan liigapelinsä loukkaantumissumaansa valitellen. HPK:lta puuttuivat edelleen tähtihyökkäjät Jalo ja Andrijevski. Ilveksen ongelmana ovat puolestaan puolustuspään pelaajien sairastelut. Ilveksen puolustajista kultakypärää kantava Alan Messers on viime peleissä saanut rutkasti peliaikaa ja tulostakin on syntynyt. Tänään mies on onnistua heti avauserässä, mutta maalirautoja lähemmäksi ei vielä päästä. Toiseen erään Ilveksen Matti Kaipainen pääsee 2-1 vastaan tilanteeseen Paris Duffia vastaan. Oma ratkaisu vie Ilveksen 1-0 johtoon jo erän toisella minuutilla. HPK vastaus ennen erän puolta väliä on lähes kopio edellisestä. Toni Mäkiaho vie kiekkoa ja luukulle ryntäävä Tommi Varjonen lyö kiekon Vesa Toskalan taakse. Lukemat 1-1. Tässä vaiheessa molempien joukkueiden perään kuuluttama tarkka puolustuspään pelaaminen unohtuu täydellisesti. Tilanteita syntyy solkenaan kumpaankin päätyy ja lopputuloksena on sitten usein tämän kaltainen sähellys. Maalin sorkkii verkkoon Peter Larsson, se on miehen 9. tehopiste. Erän lopulla pakin rooliin joutunut hyökkäjäpelaaja Juha Hautamaa joutuu jäähylle ja HPK saa ylivoimatilanteen. Hallitusta pakkopelistä ei voi puhua kuin ajoittain, mutta lopulta Rautio ja Virtanen syöttävät tekopaikan kannistolle. Kolmanteen erään mennään 2-2 tasalukemissa. Ilveksen johto-osuma syntyy myös ylivoimalla, Juha Järvenpää tekee 3-2. Ilveksen ylivoimapeliä on kehuttu ja kieltämättä Raimo Helmisen syötöissä on osoitetta. Pasi Saarinen tykittää 4-2. HPK:n ylivoimakavennus 4-3 ei riitä, sillä Ilveksen puolustus kestää lopun Vesa Toskalan johdolla. Mitä mieltä siitä, kun hyökkääjiäkin on sitten välillä puolustajan roolissa? No, vähän pakko olla, kun ei ole omia pakkeja, kaikki on sairastuvalla, niin hyvinhän ne on pärjännyt, vaikka kaikki ei välttämättä osaa takaperin luistella. Ei ole kovin tavanomaista, että pistepörssin kärjessä on puolustaja, kun sarja on pelattu 7 kierrosta. Näin kuitenkin oli ennen tämän illan otteluita. Ilveksen Alan Messersin saldo oli 7 ottelussa 4 maalia ja 6 syöttöä. Pistepörssin kärki oli muutenkin hyvin tamperelaisväritteinen. 5 parhaan joukossa oli 2 Ilveksen ja 2 Tapparan pelaajaa. Kanadalainen Messers pelaa SM-liigassa jo 11 kauttaan. Ensimmäiset 6 hän kantoi Lukon paitaa ja nyt on menossa 5. vuosi Ilveksessä. Yeah, it was my dream, but I think my biggest dream was just to have hockey as a living, to be a professional hockey player, and that's what I'm doing here, so I'm pretty happy. I think I fulfilled it so far. How just Finland? I love it here. I mean, everybody knows the story. I played with Risto Siltanen for a while in the minors, and he said that this hockey would suit me, so I came here, and I've kind of stayed here ever since. Perella. Ilves lisäsi ässien tuskaa jo ensimmäisessä vaihdossa Pasi Saarinen Raimo Helmisen upeasta syötöstä 1-0. Mutta tässä tulee vahvasti Mikael Kotkaniemi Otto Hasakin syötöstä toisessa vaihdossa ja näin minuutissa oli tehty jo 2 maalia Tampereella numerot 1-1. Mutta sen jälkeen tuli Ilves tässä jo numerot 3-1 kun Riku Niemelä maalin tekijänä. Toisessa erässä Hannu Mattila, Juha Hautamaa hienosta syötöstä 4-1. Tämän jälkeen otti Juhani Tamminen aikalisän, Pasi Kuivalainen pois maalitaan, Jarno Parkkinen maalisuulle. Ja upeasti tämä entinen Keravan Shakers torjuikin. Se ei kuitenkaan estänyt Ilveksen loppunumeroita, kun tässä Jari Suosa tekee jo 6-1. Ässät kaventaa vielä 6-2, mutta lopputulos Tampereella Ilves Ässät
6-2. Ensimmäisessä erässä aggressiivisemmin työtä teki Ilves. Raimo Helminen pääsee täysin vapaasti tekemään ottelun avausmaalin, kun erää on pelattu runsaat 10 minuuttia. Saipa ei kuitenkaan tästä lannistu, vaan erään loppupuolella Aleksei Matsijevski tekee kauden ensimmäisen osuman keltapaidassa ja näin peli tasoittuu 1-1. Toissa maalissa on mukana jälleen Saipan Jussi Markkanen, jonka avaus epäonnistuu. Näin Ilveksen Juha Hautamaa syöttää Hannu Mattilalle ja Mattila pääsee viemään Ilveksen niukkaan 2-1 johtoon. Tämän jälkeen näyttikin siltä, että Ilves menee menojaan ja 4-1 tekee kukapa muu kuin Raimo Helminen lähietäisyydeltä ja ottelu näyttää ratkenneen. Mutta Saipa tulee vielä kerran. Aivan kolmannen erän loppuminuutilla Ville Immonen antaa onnekkaasti kiekon Tero Hämäläiselle, joka kaventaa 2-4, ja Heikki Mälkiä ottaa maalivahdin pois. Markkanen aition, Saipa pelaa 6-5 vastaan ja Ari Saarinen saa P-pisteeltä kiekon ja hieman ennen erän loppua 3-4, mutta tähän Saipan takajuoksu sitten tyrehtyykin. Ilves vie pisteet niukasti 4-3. Perlaisille juhlavasti sillä Alan Mösös palkittiin SM-liigan syyskuun kuukauden pelaajana. Ilveksen juhla jatkui myös Kaukalossa, kun Peter Larsson vei Ilveksen 1-0 johtoon. Ilves hallitsi ottelua täydellisesti. Kuopiolaisia vietiin kuin mätää kalakukkoa tässä. Raimo Helminen taituroi numeroiksi 3-0. Ja lisää lunta tupaan siniviivalta Pasi Saarinen ja numerot jo 4-0. Toisen erään tuli Kalpa maaliin Kimmo Kapanen Marko Rantasen tilalla ja jäällä nähtiin myöskin tämän näköinen uusi kanadalainen Dean Seymour. Vesa Viitakoski tekee kauden ensimmäisen maalinsa ja se merkitsee Ilvekselle jo 5-0 johtoa. Kalpan paras oli tänään Mikko Konttila ja hän kaventaa 5-1. Ilves puolustuksen osin torkahtaessakin. Ja sitten 10-2 Alan Measuresin ylivoimamaali, lopputulos siis 11-2 Ilvekselle. Kun on Mekkalaa ei Rinkelinmäellä syntynyt, sillä Ilves vei sekoilutta HPK:ta miten tahtoi. HPK puolustus pelaa löysästi, Matti Raunio käyttää paikan 1-0. Huraamista ei ollut myöskään uuden amerikkalaispuolustajan Brian Mallerin debyytissä. Maller lahjoittaa kiekon omalla siniviivalla, Peter Larsson kiittää 2-0. Ja lisää tulee, Tomi Hirvonen on unohdettu ylivoimalla, takatulopaletilanne jo 3-0. HPK:llakin oli paikkansa toisen erän alussa, mutta maaliin ei osunut. Ilves osuu, Matti Kaipainen heilauttaa mailansa. Paris Duffy tiputtaa tilanne 4-0. HPK:lle lohtua Mika Kannisto ja tilanne 1-4. Mutta ilta oli Ilveksen. 5-1 johtomaalin toisen erän päätteeksi. Napauttaa sisään jälleen Tomi Hirvonen. Kolmannessa erässä tehtiin maaleja vielä niin, että Ilveksen voittonumerot olivat lopulta 7-2.